Yes. Tosiaan päivän aiheena suunnistajan fyysistä harjoittelua, lähinnä harjoittelun suunnittelusta ja kehittymisen seurannasta tuli toiveet koostaa sisältöä ja niiden pohjalta sitten mennään tällä kertaa. Joo. Tiedättekö kuka Jere on? No, voin mä lyhyesti. Joo, voin mä lyhkäisesti kertoa. Eli tosiaan Ahosen Jere on nimi, se lukee tuolla pienellä. On siis liikuntafysiologi koulutukseltani, suunnistaja myös taustaltani, Kangasalan SK:n suunnistajia. Mä toimin täällä Varalassa siis kuntotestaajana. Eli tuossa testausasemalla pyöritän kestävyystestejä pääasiassa. Sen lisäksi toimin valmentajana Pipo ja Lammikon apuna tuossa urheiluakatemiassa ja nyt sitten Laineen ja Jennin kanssa myös suunnistuksen yläkoululeiristä vastataan täällä Varalassa. Ja niiden ohella sitten koulutusta, opetusta, muuta semmoista teen tässä talossa. Eli semmoinen tausta itsestäni. Melkein ollaan naapureita. Lähestulkoon, ei ihan melkein. Töissä on aina mukava olla näin viikonloppuisinkin, vaikkei töissä olekaan. Joo, mennään lyhyesti sisältöön, mitä asioita mä tänään ajattelin käydä läpi. Tämähän on semmoinen aihealue, että tätä voisi käydä vaikka monta päivää, harjoittelun suunnittelua ja seurantaa ja mitä asioita siihen liittyy, mutta ajattelin sen niin, että mennään perusjuttuja harjoittelun suunnittelusta, lähinnä sen lähtökohtia, millä perusteella fyysistä harjoittelua suunnistajan kannattaisi lähteä suunnittelemaan, mitä asioita pitäisi huomioida harjoittelun suunnittelussa. Nimenomaan fyysisestä harjoittelusta nyt puhutaan tässä tapauksessa. Ja siihen liittyen lähtökohtana se, että mitä me harjoitellaan ja minkä takia me niitä asioita harjoitellaan. Eli mentäisiin vähän sinne sikäli syvemmälle, että minkä takia tehdään niin kuin me tehdään. Kaikki harjoittelee, mutta vähän syvemmälle mentäisiin siihen, että minkä takia harjoitellaan. Niin kuin harjoitellaan. Ja sitten kuormittumisesta, palautumisesta perusteita liittyen tuohon harjoittelun suunnitteluun. Eli kun me tehdään harjoitus, miten se vaikuttaa, miten palaudutaan. Tämmöiset perusjutut lähinnä pohjustuksena sillä harjoittelun suunnittelulle. Se siihen kuitenkin vaikuttaa aika oleellisesti. Ja toisena osana toi kehittymisen seuranta, tai en tiedä onko ne millään tapaa erilliset asiat. Sama asiahan ne on molemmat periaatteessa. Eli millä tapaa, kehittymisen seuranta on toisaalta hyvä termi, mutta ehkä kokonaisuudessaan harjoittelun seuranta, harjoittelu ja kehittymisen seuranta. Eli millä tapaa miten harjoittelua olisi hyvä seurata, mitä hyötyä siitä on, mitä menetelmiä on käytettävissä, minkä näköisiä asioita kannattaa seurata ja miten se seuranta voidaan yhdistää siihen harjoitteluun, valmennukseen, miten harjoittelun seuranta tukee valmennusta. Semmoisia sisältöjä. Keskeyttäkää, jos tulee kysyttävää tässä jossakin kohtaa. Ei me ihan yksin puhelta. Mennään siihen harjoittelun suunnitteluun alkuun. Lähtökohtana tietysti se, että nyt kun puhutaan suunnistuksen harjoittelusta, fysiikkaharjoittelusta, niin harjoittelun lähtökohtana totta kai lajianalyysi, eli se suunnistuksen lajianalyysi, mitä ominaisuuksia suunnistaja tarvitsee, mitä suunnistussuorituksessa vaaditaan, tämmöiset asiat, palataan siihen kohta tarkemmin. Sitten toinen tärkeä pointti, urheilija-analyysi, eli urheilijat on erilaisia. Vaikka laji on sama, niin
kaikille samat asiat ei välttämättä toimi. Eli täytyy vähän miettiä myös sitä urheilijaa. Mitkä on urheilijan lähtökohdat, harjoitustausta, ikä, sukupuoli, vahvuudet, heikkoudet, tämmöiset asiat vaikuttaa siihen, että miten me harjoittelua lähdetään suunnittelemaan. Ja niiden pohjalta sitten harjoitteluanalyysi, oikeastaan harjoitteluanalyysi, urheilija-analyysi menee vähän käsi kädessä. Eli miten harjoitellaan, mitä harjoitellaan, mitä kokemuksia meillä on harjoittelusta aiemmilta vuosilta. Ja sitä kautta lähdetään sitten kasaamaan sitä kokonaisuutta. Sitten totta kai täytyy muistaa, kun on kyseessä taitolaji osaltaan, niin täytyy myös nivoa se taitopuoli siihen sitten mukaan. Ei sitä pidä erillisenä millään tapaa pitää, vaikka tässä nyt puhutaan lähinnä fyysisestä harjoittelusta, niin molemmat täytyy koko ajan pitää kuitenkin mukana. Ajatteleeko tuossa lajianalyysikohdassa sitä suunnistusliiton tekemää lajianalyysiä? Esimerkiksi, siihen tuli juuri seuraus. Kuinka moni on tutustunut? Suunnistuksen lajianalyysi löytyy Suunnistusliiton sivuilta, mä voin ne vilauttaa tuosta. Ja sitten vähän tuoreempi on tuo vauhtia, taitoa, kanttia, mikä on sitten taas enemmän valmennuksellinen valmennusjärjestelmä, kuvaus ja kokonaisuus. Onko tuttuja? On ainakin osalle tuttuja. Kannattaa käydä katsomassa. Mä voisin itse asiassa tuosta lyhyesti. Eli liiton sivuilta tuolta osiosta huippu, niin täältä löytyy lajianalyysiä, löytyy toi vauhtia, taitoa, kanttia, opas. Suunnistusvalmennusseminaarista löytyy tietoa, sitten löytyy valmennusjärjestelmäkuvausta ja valmennuskoulutusmateriaalia. Tuolla on aika paljon itse asiassa asiaa suunnistusvalmennuksesta, myös siitä fyysisestä puolesta. Ja kannattaa käydä vilkaisemassa, jos ei ole sitä tehnyt. Sieltä löytyy aika hyvin lähtökohtia siihen, että miten suunnistusta kannattaa harjoitella, mitkä asiat on Täytyisi nyt vielä valita kerran huippusuunnistus. Joo, eli tuota huippu, eli täältä huippu ja sitten täällä on esimerkiksi lajianalyysi. Taitaa olla tässä juuri auki. Missä kohtaa se oli se vauhtia? Ja se oli siinä sitten, taisi olla tuossa alla, eli se löytyy täältä, mikä on sitten valmennuslinjaus. Eli toi lajianalyysi on ehkä vähän enemmän tieteellistä tekstiä, ja tämä on ehkä sitten taas tekstiltään vähän helpommin ymmärrettävään muotoon laitettua. Mutta sinne on aika hyvin kasattu esimerkiksi tavoitetasoja eri ikäisille urheilijoille, miten eri ikäisten urheilijoiden kannattaisi harjoitella, mitkä on kansainväliset vaatimustasot ja tämmöisiä asioita, joiden pohjalta tietysti sitä harjoittelua on hyvä lähteä suunnittelemaan. Sitten sieltä löytyy myös paljon muuta valmennus- ja tutkimuskirjallisuutta tai teoksia, mitä suunnistuksen ympäriltä on tehty. Myös monia muita lajianalyysejä, niitä kun tuolla Jyväskylän päässä lähestulkoon joka vuosi jonkunnäköinen suunnistuksenkin lajianalyysi valmistuu, niin niitä löytyy aika paljon sieltä. Niitä oli aika hyvin sinne linkattu sinne liiton sivuille. Mennään siihen lajianalyysipuoleen vähän tarkemmin. Elikkä tietysti oleellisin juttu on se, kun me lähdetään suunnistuksen harjoittelua miettimään, niin nimenomaan sitä fysiikkapuolta, että mitkä ne suunnistuksen fyysiset vaatimukset on. Minkä mittainen suoritus, millä intensiteetillä se suoritus tapahtuu, mitä erityispiirteitä siihen suoritukseen liittyy. Osaako kuinka moni heittää? No varmaan aika moni tietää suunnistussuorituksen keston. Jos heitetään sprinttimatkasta pitkään matkaan, niin missä haarukassa liikutaan kestollisesti? Saa vapaasti heittää. Riippuu sarjasta. Sarjasta riippuu kyllä, joo. 12 minuutista tunti 3 vasta. Aika lailla sillä haarukalla mennään hyvin pitkälti.
Eli aika iso skaala, mutta joka tapauksessa puhutaan puhtaasti kestävyyslajista. Eli jos verrataan vaikka ratajuoksuun, niin 12 minuuttia on ratajuoksussa jo aika pitkä matka. Mennään sinne lähestulkoon vitosen matkoihin ja siitä ylöspäin. Pitkä matka sitten vasta jo lähellä maratonia huipputasolla. Siitä ei kauhean pitkä matka ole sinne maratonin pariin tuntiin suunnistuksen pitkästä matkasta. Tuleeko sinulla tässä matkalla pohdintaa siitä, että jos ajattelee nuoria, joiden kilpailuskaala on itse asiassa 12 minuutista 35 minuuttiin, että miten se vaikuttaa siihen harjoittelun kohdistamiseen? Ei ole tässä hirveästi siitä, mutta totta kai se vaikuttaa. Se pitää huomioida. Se on ihan selvää, että on eri asia harjoitella miesten sarjan pitkälle matkalle kuin sitten nuorten sarjan pitkälle matkalle. Ne on kaksi ihan eri asiaa ja se pitää totta kai huomioida. Mutta sitäkin kautta se suorituksen kesto nimenomaan se on aika oleellinen juttu. Minkä mittaisia ne suoritukset on, sitä kauttahan sitä harjoittelua totta kai pitää lähteä miettimään. Minkä mittaisia harjoituksia mun tarvii tehdä, minkä tyyppisiä harjoituksia, jotta mä jaksasin sen suunnistussuorituksen, kilpailusuorituksen juosta hyvin läpi. Toinen asia, intensiteetti. Onko siitä ajatuksia, minkä näköisellä intensiteetillä suunnistussuoritus tapahtuu? Vaikka millä tehoalueilla, kestävyysharjoittelun tehoalueilla liikutaan suunnistussuorituksessa. Siinäkin toki hajontaa aika paljon, mutta anaerobista kynnystä. Joo, se on aika lailla se optimi, kun puhutaan metsämatkoista, että mennään anaerobisen kynnyksen tuntumassa. Sprintissä vähän kovemmalla teholla voidaan mennä ja mennäänkin lyhyempi matka ja vähän selkeämpää suunnistusta, kovavauhtisempaa tekemistä, niin mennään sinne maksimikestävyyden puolelle. Sitten tietysti erityispiirteinä se taitopuoli, mikä vaikuttaa myös hyvin paljonkin siihen intensiteettiin, eli mitä taitavampi suunnistaja, niin sitä kovemmalla intensiteetillä se pystyy yleensä liikkumaan. Ja sitä vähemmän siinä on sitä vaihtelua siinä suorituksen intensiteetissä. Ja tarkoittaa silloin sitä, että kun mennään anaerobisen kynnyksen tuntumassa, niin myös siinä harjoittelussa se on aika oleellinen juttu. Eli suunnistajalle itse asiassa se anaerobisen kynnyksen vauhti on yksi oleellisimpia tekijöitä noin niin kuin fyysisistä ominaisuuksista, jos mietitään puhtaasti kestävyysharjoittelua. Varsinkin sitten kun mennään sinne aikuisiin. Nuorilla yleensä se, kun taitotaso ei ole vielä ihan sillä tasolla, niin siinä suorituksessa on enemmän hajontaa. Se on vielä vähän enemmän semmoinen intervallityyppinen suoritus. Välillä tulee pysähtelyitä enemmän, syke laskee. Sitten mennään välillä helppoja pätkiä, pystyy juoksemaan kovempaa. Ja sikäli se harjoittelukin pitää olla vähän erityyppistä kuin sitten taas aikuisvaiheessa. Ja mun mielestä nuorilla varsinkin niin käy paljon sitä, että nyt kuljetaan koko ajan ylitti anaerobisen kynnyksen noissa kisoissa. Joo, siinä tulee se helppous tai sitten ratojen helppous, kyllä. Että se on, ja toki matkat lyhyempiä, niin sen pystyy menemään. Mutta siellä tulee taas sitten ehkä välillä niitä pysähtelyjä enemmän kuin mitä tulee sitten aikuisissa. Mutta sitä kautta oikeastaan aika hyvä tapa on kilpailuja analysoida ja sitä kauttakin miettiä sitä omaa suoritusta, millä tehoilla liikutaan kisasuorituksissa. Toinen asia, fyysiset vaatimukset, perusominaisuudet, voima, nopeus, kestävyys, oikeastaan on ne fyysisen harjoittelun perusominaisuudet, mitä paljon käytetään tai millä tapaa harjoittelua jaotellaan. Ja noita jos lähdetään miettimään suunnistuksen kannalta, niin kestävyyslaji tietysti kyseessä puhtaasti, joten kestävyys on se harjoittelun perusta.
mutta siinäkin tullaan taas siihen, että minkä verran, millä tehoilla ja miten eri ikäluokissa tehdään. Eli se on aika lailla erilaista tehdä nuorilla 15-vuotiailla kuin sitten pääsarjaikäisillä urheilijoilla kestävyysharjoittelua. En noihin mene sen syvällisemmin, että minkä verran mitäkin missäkin kohtaa vuotta, koska meillä ei aika siihen riitä. Mutta voima ja nopeus ominaisuuksina suunnistuksessa ei niin oleellisia kuin kestävyys, mutta kuitenkin tärkeitä ominaisuuksia. Ja lajissa kuitenkin se kaikista nopein aina voittaa. Ei se, joka on kestävin, jaksaa pisimpään, vaan se, joka on ensimmäisenä tai nopeiten siitä radasta suoriutunut. Nopeusominaisuudet, niillä tarkoitan niin liikennopeutta, lähtönopeutta, suunnanmuutosnopeutta, tämmöisiä tekijöitä, niin itse asiassa aika suuressa roolissa suunnistuksessa, koska laji on semmoinen, että tulee suunnanmuutoksia, koko ajan etenemissuunta vaihtuu. Sitten tarvitaan tavallaan rytminvaihtokykyä sen maaston mukaan. Ei ole semmoista monotonista askellusta, vaan koko ajan tapahtuu pieniä muutoksia. Täytyy olla tavallaan hermoston kunnossa. Hermoston pitää olla nopea, pystyä reagoimaan maaston muutoksiin. Joten niitä tarvitaan myös. Sitten taas voima. Sekin suunnistuksessa, jos verrataan moniin muihin kestävyyslajeihin, niin se on itse asiassa yllättävän suuressa roolissa, kun mennään. Tietysti maasto vaikuttaa tuossakin kohtaa. Mennään ylös ja alas pehmeässä maastossa. Välillä on vähän risukkoa muuta vastassa. Täytyy olla hyvät voimatasot. Toisaalta täytyy olla kehon hallinta hyvässä kunnossa, eli keskivartalon lihaskunto myös hyvällä tasolla. Voimaharjoittelusta, kun sitä lähdetään miettimään, niin siinä tullaan tietysti, no oikeastaan näissä kaikissa tullaan vähän siihen, että minkä verran voidaan tehdä voimaa, jotta kestävyys ei kärsi, minkä verran voidaan nopeutta harjoitella, jotta kestävyys ei kärsi, minkä verran voidaan kestävyyttä harjoitella, jotta noin kaksi puolta ei kärsi. Ja siinä tullaan sitten siihen harjoittelun suunnitteluun, että millä tapaa noita jaotellaan eri kohtiin vuoden aikana. Käytännössä tyypillinen tapa on se, että esimerkiksi voimaa harjoitellaan tähän aikaan vuodesta, kun se kilpailukauteen on vielä pitkä aika. Nyt on hyvä aika vahvistaa voimaominaisuuksia. Ei vielä tarvitse niin paljon tehdä sitä kovatehosta kestävyysharjoittelua. Sitä ehtii tehdä sitten tuolla keväämällä enemmän. Niin tyypillisesti syksyllä talvella voimaominaisuuksia pyritään kehittämään. Ja sitten taas kestävyyttä totta kai koko ajan, mutta sitten enemmän sitä kestävyyssuorituskykyä haetaan sitten kohti kevättä. Vastaavasti nopeus ehkä enemmän sitten siellä lähellä kilpailukautta sitten korostuu, kun haetaan sitä niin kuin hermotuspuolta, herkistelyä. Voima-ominaisuutena mennään siihen nyt vielä pikkusen siltä osin, että se on tyypillisesti semmoinen, että ainakin oma kokemus on semmoinen, että se helposti jää vähän taka-alalle. Sitä kyllä tehdään jaksoittaisesti monesti. Saatetaan syksyllä talvella tehdä paljonkin, mutta siitä on aika pitkä aika sinne kesään ja niihin kilpailuihin. Ja ehkä se koetaan, no tyypillisesti kestävyyslajeissa koetaan, että se voimaharjoittelu vähän häiritsee sitä kestävyyden kehittämistä, mikä on toki osaltaan tottakin. Mutta se on semmoinen, missä kannattaa miettiä, että kuinka jos nyt syksyn aikana, talven aikana tehdään voimaharjoittelua, niin miten ne ominaisuudet saataisiin vietyä sinne kesään asti. Tuossa on ihan siis sanotaan maajoukkuetason urheilijoillakin haasteita siinä, että se voimaharjoittelun toteutusta ei ole ehkä mietitty ihan loppuun asti, tai siihen ei ole panostettu niin paljon kuin kannattaisi. Siitä on aika paljon tutkimusnäyttöä viime vuosilta, että voimaharjoittelu kestävyyslajeissa on hyödyllistä. Nimenomaan
hermostollinen voimaharjoittelu, ihan maksimivoimaharjoittelu, nopeusvoimaharjoittelu, koska sitä kautta me pystytään hermostoa kehittämään, hermolihasjärjestelmän toimintaa, ja se on suorituksen taloudellisuuden kannalta erityisesti tärkeää. Saadaan nopeita askelkontakteja, saadaan vähän helpommaksi jokainen askel voimantuotollisesti tai kuormittavuudeltaan. Voimantuotto kun paranee, niin yksittäinen askeleen kuormittavuus suhteessa taas pienenee, ja sitä kautta se tietysti pitkässä kisassa, kilpailusuorituksessa se kertaantuu aika paljonkin. Et voimaharjoittelussa niin totta kai siinä täytyy huomioida sitten, että minkä ikäiselle urheilijalle tehdään mitäkin, mutta näyttö tukee aika lailla sitä, että ihan pelkkä keskivartalon kuntopiiri niin ei välttämättä ole se paras tapa toteuttaa voimaharjoittelua, että siihen rinnalle voi ottaa myös sitten muita, varsinkin erilaiset lajille tyypilliset liikkeet, hyppelyt, loikat, muut tämmöiset kehonpainolla tapahtuvat, ja sitten tietysti alavartalon voimaharjoittelu ihan myös painojen kanssa, niin kyllä siitä on aika paljon hyötyä monessa tapauksessa. En tarkoita sitä, etteikö sitä keskivartalon lihaskuntoa pitäisi unohtaa, että se on myös erittäin tärkeä asia, mutta sitä semmoista kehonhallintaa, keskivartalohallintaa, sitä tulee aika paljon siinä lajisuorituksessakin, ja sitä kautta niin kuin sitä voimaharjoittelua kannattaa miettiä myös ihan niin kuin kokonaisuutena myös muiden osa-alueiden kannalta. No muita ominaisuuksia tietysti tarvitaan, kehonhallintaa mainitsinkin, koordinaatio, liikkuvuutta, ja tota listaa voisi jatkaa vaikka kuinka pitkään, mutta kaiken näköistä tarvitaan, ja näistä kaikista lähdetään kasaamaan sitä palettia, että kuinka sitten sitä fyysistä harjoittelua lähdetään tekemään kohti seuraavaa kautta, minkä näköisillä suunnitelmilla. No totta kai tässäkin tullaan taas siihen, että taito vaikuttaa. Ei voida mennä pelkästään niin, että mietitään pelkkää fysiikkaa ja sitten pidetään se taito omanaan, vaan aina kun mahdollista, niin on se hyvä, jos noita pystyy yhdistelemään, taitoa ja fysiikkaa keskenään, eikä niitä tarvikaan erotella välttämättä. Se vaatii vähän semmoista toisaalta kompromissien tekemistä, toisaalta vähän semmoista suplimista, että niitä saa järkevästi yhdisteltyä harjoitteluun. Ja sitten pitää miettiä myös se taito- ja fysiikkaharjoittelu. Kun niitä yhdistetään, mitä hyötyjä on, toisaalta mitä haittoja on. Jos mietitään fysiikan kannalta, niin esimerkiksi se, että jos kaikki fysiikkaharjoitus tapahtuu vaikka taitoharjoituksina, niin kuinka paljon se sitten rajoittaa sitä suorituskyvyn kehittämistä tuommoisena niin kuin ääriesimerkkinä. Että kuinka paljon voidaan tehdä sen taitoharjoittelun kautta fyysistä harjoittelua, kuinka paljon sitten taas pitää tehdä puhdasta fyysistä harjoittelua. Missä menee hyödyt ja missä haitat, niin se on aina totta kai urheilijakohtainen tapaus, että miten kukin sen kokee ja miten pystyy toteuttamaan taito- ja fysiikkaharjoittelua yhdessä. Joo. No sitten enemmän siihen urheilija-analyysiin, harjoitteluanalyysiin, eli miten sitten yksilöllisesti mietitään. Tuo äskeinen oli aika lailla yleisiä asioita suunnistuksesta. Hyviä taustoja, hyvä pitää aina mielessä, kun harjoittelua suunnitellaan, perusasiat. Mutta sitten kun lähdetään yksittäisen urheilijan kohdalla miettimään asiaa, niin ensimmäisenä totta kai pitää miettiä, että mikä on lähtötilanne. Jollain tapaa selvittää se, että missä me ollaan nyt, ja toisaalta sitä kautta voidaan lähteä miettimään sit niitä tavoitteita, eli mihin me halutaan päästä. Ja siihen välille sitten täytyy miettiä se harjoittelu. Eli miten sinne päästään, tullaan sitten tuohon harjoittelun ohjelmointiin, että
miten niihin tavoitteisiin päästään. No, jos lähdetään tuolta liikkeelle lähtötilanteesta, niin totta kai erilaisia menetelmiä kartoittaa lähtötilannetta. Voidaan miettiä edellistä kautta, kausianalyysin kautta, miten sujuu, mikä oli kilpailumenestys, mitkä on omia vahvuuksia, heikkouksia suunnistajana, miten eri kilpailumatkat sopii, mikä se fyysinen kunto on, mikä on taitotaso, ja sitä kautta kartoittaa sitä lähtötilannetta. Sitten totta kai aina parempi, jos niin jollain tapaa myös kartoitetaan niitä fyysisiä ominaisuuksia, että jollain erinäköisillä testeillä pyritään sitten ihan puhtaasti niitä fyysisiä vahvuuksia ja heikkouksia kartoittamaan, ja sitä kautta saadaan niin kuin siihen fysiikkapuoleen lisää tietoa. Tullaan siihen tarkemmin tuossa kehittymisen seurannan tuossa osiossa sitten hetken päästä, että mitä menetelmiä siihen kartoittamiseen on ja miten se kannattaisi toteuttaa. Aina on hyvä peilata siihen, että mitä on tehty aiemmin, miten se on toiminut. Jos on hommat mennyt hyvin eteenpäin, kehitystä tullut, niin turha lähteä liikaa muuttamaan asioita. Jos taas tuntuu, että nyt mennään niin kuin väärään suuntaan tai homma ei mene eteenpäin, kehitystä ei tule. Tietysti pitää muistaa, että aina ei voi koko ajan mennä eteenpäin ja kehittyä, että se menee vähän semmoisissa sykleissä meillä kaikilla se kehittyminen. Mutta niihin peilaamalla niin voidaan myös kartoittaa sitä lähtötilannetta ja niitä asioita, että mitä kannattaisi lähteä tekemään. Toi ehkä semmoinen, että kestävyys ominaisuutena, kun on hyvin hitaasti kehittyvä, niin myöskään liian nopeasti ei pidä lähteä tekemään johtopäätöksiä, että okei, tämä ei toimi. Tai koko ajan olla muuttamassa tekemistä ihan toiseen suuntaan. Että kestävyyden kehittäminen vaatii aika paljon kärsivällisyyttä, pitkäjänteistä työtä, ja se ei ihan hetkessä asioita tapahdu. Pieniä muutoksia tapahtuu kyllä, mutta saa pitkään tehdä töitä, että selkeitä muutoksia saa aikaiseksi. Ja sitä kautta tietysti vähän tuo haastetta siihen, että miten me nähdään ne muutokset ja minkä verran pitää muuttaa harjoittelua. Että olisiko nyt hyvä muuttaa vai vieläkö jatketaan samalla kaavalla kuin tähän asti. No joo, lähtötilanne kun on selvitetty, niin sitten asetetaan tavoitteet. Ja tuossa kohtaa niin ei välttämättä tarvi miettiä fyysistä ja taidollista puolta erikseen. Totta kai niitä voi miettiä, mutta se on vähän tapauskohtainen, että kuinka se haluaa tehdä. Mutta oikeastaan se, että me voidaan jotkut järkevät tavoitteet asettaa, niin meillä pitää olla se lähtötilanne selvillä. Ja sitten kun on tavoitteet mietitty, voidaan miettiä pidemmälle muutaman vuoden päähän, voidaan miettiä seuraavaa kesää omanaan, tai kannattaakin tehdä näin, että ei mennä vaan vuosi kerrallaan, vaan mietitään myös pidemmällä aikavälillä, että mihin tässä ollaan menossa, mitä tavoitellaan pidemmällä aikavälillä. Ja sitten tietysti mitä lyhyemmällä aikavälillä, niin siitä tarkempia, konkreettisempia tavoitteita voidaan asettaa. Kun on tavoitteet selvillä, niin sitten voidaan lähteä siihen itse harjoittelun ohjelmointiin ja sen suunnitteluun. Mitä asioita painotetaan, mitkä on ne jutut, mitä nyt halutaan kehittää. Onko onko jotain semmoisia heikkouksia, jotka tällä hetkellä jarruttaa sitä suoritusta, pitäisikö niitä parantaa? Vai lähdetäänkö vahvuuksien kautta tekemään eteenpäin, edelleen vahvistamaan niitä omia vahvuuksia? Toikin on vähän semmoinen kaksipiippunen juttu, siihen ei oikein ihan oikeita vastausta ole, että mitä kautta sitä lähtee tekemään, mutta vähän tapauksesta riippuen oikeastaan. Tosiaan mitä asioita painotetaan harjoittelussa, mitä ylläpidetään, miten ne menee sitten ominaisuuksittain.
mitä ominaisuuksia me halutaan kehittää, mitä ylläpidetään. Ja sitä kautta sitten harjoittelun jaksotus myös mietitään, että miten pitkään meidän täytyy tätä ominaisuutta kehittää, jotta siinä tapahtuu jotain, mitä me tehdään sitten sen jälkeen ja kuinka me päästään se koko kausi sinne kevääseen sitten. Ja totta kai kesään myös kilpailukauden loppuun asti. Mä palaan tuohon tavoitteeseen. Millainen on hyvä tavoite? On tavoite sellainen, että haluaa voittaa Suomen mestaruuden vai että kehittyy testijuoksussa voimikat tehdä? Joo,